Käydään seuraavaksi vähän läpi noita sun nettisivuja ja vähän sitä yrityksen sometilejä ja vähän sitä Google-näkyvyyttä, että miten se siellä Googlessa näyt, koska sehän on yrittäjälle hirveän tärkeä työkalu, että siellä Googlessa nähdään. Niin miten sä itse luulet, että sä Google-haussa sijoitut? Mä luulen, että huonosti. Ja se onkin semmoinen asia, mihin pitäisi panostaa. Joo. Ja mitä pitäisi kehittää. Okay. Ja koen, että on ehkä vähän haastetta, jos mennään sitten näissä asioissa sille omalle epämukavuusalueelle, niin hahmottaa, että minkälainen yhteistyökumppani kannattaisi valita esimerkiksi tähän Google-näkyvyyden parantamiseen ja mitä seikkoja pitäisi huomioida näissä asioissa. Mutta en ole katsonut nyt vähän aikaa. Okei. No, minkälaisilla hakusanoilla me voitaisiin lähteä niitä hakemaan? No varmaan sitten osakassopimus ja Lahti, jos halutaan etsiä toimijaa, joka on samassa. Joo. No kurkataan sitä nopeasti seuraavaksi, mitä löydetään. Katsotaan sitten lisää. No niin, mulla on nyt tässä Google auki. Niin kirjoitetaan tähän, että osakassopimus Lahti. Katsotaan mitä sieltä löytyy.